Oppitunti 1. Mukavuusjuomat. Mikä on mukavuusjuoma, josta nautit kylmänä päivänä? Rakastan lämmintä kupillista kaakaota, se lämmittää sydäntäni. Kuulostaa ihastuttavalta. Lisäätkö siihen jotain erityistä? Kyllä, lisään yleensä vaahtokarkkeja ja ripottele kanelia. Kuulostaa herkulliselta. Kaakao voi todella kohottaa mielialaa. Se tuo mieleen muistoja lapsuudestani. Se on erittäin lohdullista. Ymmärrän miksi. Mitä nautit tekemisestä, kun juot sitä? Luen usein hyvän kirjan tai katson elokuvaa. Se on täydellinen tapa rentoutua. Saatan liittyä seuraasi kerralla. Oppitunti 2. Mielenterveyden tukeminen. Mikä on yksi pieni asia, jonka teet mielenterveytesi tukemiseksi? Käyn lyhyitä kävelyretkiä luonnossa aina, kun tunnen olevani stressaantunut. Kuulostaa virkistävältä. Miten se auttaa sinua? Se tyhjentää mieleni. Luonto saa minut aina olemaan rauhallinen. Olen samaa mieltä. Ulkona oleminen voi olla erittäin kohottavaa. Kyllä, se antaa minulle mahdollisuuden hengittää ja pohtia. Se on erittäin hyödyllistä. Ehkä minun pitäisi kokeilla myös sitä. Se voi auttaa minua hallitsemaan stressiäni. Nautit siitä! Luonnolla on erityinen tapa parantua. Odotan innolla kokevani sen. Kiitos ehdotuksesta. Oppitunti 3. Suhteen parantaminen. Mikä on yksinkertainen tapa, joka paransi suhteitasi? Aloin harjoitella aktiivista kuuntelua. Se on muuttanut kaiken. Se on hieno tapa. Miten teet tämän? Keskityn täysin toiseen henkilöön, kun he puhuvat. Kuulostaa tehokkaalta. Huomaatko eroa keskusteluissa? Ehdottomasti. Ihmiset tuntevat olevansa arvostettuja, kun heitä todella kuullaan. Olen samaa mieltä. Se osoittaa, että välität. Mitä muita etuja olet löytänyt? Suhteeni tuntuvat nyt syvemmiltä ja merkityksellisemmiltä. Tuo on ihanaa. Aktiivinen kuuntelu on arvokas taito. Oppitunti 4. Ylpeyden hetket. Mikä on hetki, jolloin tunsit itsesi yllättävän ylpeäksi? Juoksin kerran maratonin, ja se yllätti minut. Se on vaikuttavaa. Mikä motivoi sinua osallistumaan? Halusin haastaa itseni ja parantaa kuntoani. Ja sinä saavutit sen. Miltä sinusta tuntui kisan aikana? Tunsin ylpeyttä jokaisella kilometrillä. Se oli sekä rankkaa että palkitsevaa. Se on uskomaton saavutus. Mitä opit tuosta kokemuksesta? Opin, että voin tehdä enemmän kuin luulen. Se työnsi minut rajojeni yli. Tämä on opetus, joka meidän kaikkien tulisi muistaa. Onnittelut saavutuksestasi. Oppitunti 5. Yliopiston muistot. Mikä on muisto yliopistosta, jolle naurat edelleen? Muistan ajan, kun kompastuin lavalle esityksen aikana. Kuulostaa kiusalliselta. Miten hoidit sen? Nauroin siitä, ja niin tekivät luokkatoverini. Se on hieno tapa selviytyä. Huumori voi keventää hankalia hetkiä.
Joo, siitä tuli yhteinen vitsi ystävien kesken. Muuttiko se sitä, miltä sinusta tuntui julkisesta puhumisesta? Se onnistui! Minusta tuli rennompi, koska opin olemaan ottamatta itseäni liian vakavasti. Se on tärkeä opetus. Kiitos, että jaoit tämän hauskan muiston. Oppitunti 6. Silmiä avaava elokuva. Mikä on katsomasi elokuva, joka muutti näkökulmaasi? Katsoin äskettäin elokuvan nimeltä Kaunis mieli. Se kertoo tarinan John Nashista, loistavasta matemaatikosta. Olen kuullut tuosta elokuvasta. Mikä se muutti näkökulmaasi? Elokuva kuvaa Nashin kamppailuja mielisairauksien kanssa. Se sai minut ymmärtämään, kuinka myötätunto on välttämätöntä. Kuulostaa voimakkaalta. Löysitkö jotain tiettyä kohtausta silmiinpistävää? Joo, kohtaus todella kosketti sydäntäni. Nash puhuu sisäisistä demonistaan, mutta pyrkii parempaan elämään. Sen on täytynyt olla inspiroivaa. Muuttuiko se näkemystäsi mielenterveydestä? Ehdottomasti. Se avasi silmäni haasteille, joita monet kohtaavat hiljaa. Arvostan sitä, miten elokuvat voivat muuttaa näkökulmiamme. Suosittelisitko sitä muille? Oppitunti 7. Päivittäisten tehtävien priorisointi. Mikä on päivittäinen kysymys, jonka esität tehtävien priorisoimiseksi? Kysyn aina itseltäni, mikä on tärkein tehtävä tänään? Se on mielenkiintoinen lähestymistapa. Miten määrität, mikä on tärkeää? Analysoin määräaikoja ja kunkin tehtävän mahdollisia vaikutuksia. Kuulostaa järjestelmälliseltä. Koetko, että se auttaa sinua pysymään järjestäytyneenä? Kyllä. Se pitää keskittymiseni terävänä ja stressini alhaisena. Mitä tapahtuu, jos 2 tehtävää tuntuu yhtä tärkeältä? Valitsen sen, joka vastaa parhaiten tavoitteitani. Tämä menetelmä toimii minulle hyvin. Siinä on järkeä. Voisin kokeilla metodiasi tehtäviini varten. Oppitunti 8. Nostalginen tuoksu. Mikä on haju, jota kaipaat paikasta, jossa asut? Kaipaan kovasti tuoreen leivän tuoksua isoäitini keittiöstä. Kuulostaa lohdulliselta. Mitä muistoja tuo tuoksu tuo takaisin? Se muistuttaa minua perhejuhlista ja lämpimistä keskusteluista. Ne ovat arvokkaita muistoja. Opettiko isoäitisi leipomaan? Kyllä, hän teki. Jokainen resepti sisälsi tarinan ja oppitunnin. Kuulostaa kauniilta kokemukselta. Leipaatko joskus tuota leipää? Yritän toistaa sen, mutta se ei koskaan maistu samalta. Ehkä juuri rakkaus teki siitä erityisen. Oppitunti 9. Poistuminen talon tarkistuksesta. Mikä on yksi asia, jonka tarkistat aina ennen lähtöä talosta? Tarkistan aina, onko minulla avaimet. Se on olennaista. Se on hyvä tapa. Mitä tapahtuu, jos unohdat ne? Jos unohdan avaimet, tunnen olevani ahdistunut ja valmistautumaton. Ymmärrän tunteen. Onko sinulla tietty paikka avaimillesi? Kyllä, pidän niitä kulhossa oven vieressä. Se auttaa minua muistamaan. Se on älykäs strategia. Oletko koskaan ollut lukittuna? Kerran minut lukittiin tuntikausiksi.
Se oli turhauttavaa. Voin kuvitella. Rutiinisi näyttää toimivan sinulle nyt hyvin. Oppitunti 10. Pienet hemmottelut. Mikä on pieni hemmottelu, joka kirkastaa työpäivääsi? Nautin siitä, että nautin palan tummaa suklaata iltapäivällä. Kuulostaa ihastuttavalta. Kuinka se nostaa mielialaasi? Suklaa antaa minulle nopean energian lisäyksen ja saa minut tuntemaan oloni onnelliseksi. Mistä muista pienistä hemmotteluista nautit? Tykkään myös pitää lyhyitä taukoja nopealle kävelylle ulkona. Liikunta ja raikas ilma voivat olla virkistäviä. Oletko huomannut eroa? Kyllä, se parantaa keskittymistäni ja luovuuttani. Näyttää siltä, että olet löytänyt täydellisen tasapainon. Oppitunti 11. Viikonloppujen tekeminen erityiseksi. Millä tavalla saat viikonloput tuntumaan erityisiltä? Omistan aikaa harrastukselle, jota rakastan. Se tuo iloa. Kuulostaa ihanalta. Mikä on suosikkiharrastuksesi? Nautin maalaamisesta. Sen avulla voin ilmaista itseäni luovasti. Se on vaikuttavaa. Onko sinulla erityinen paikka maalauksellesi? Kyllä, minulla on pieni studio kotona. Se tuntuu inspiroivalta. Miltä sinusta tuntuu maalaamisen jälkeen? Tunnen olevani onnistunut ja rento. Se on palkitseva prosessi. Ymmärrän, miksi rakastat sitä. Oppitunti 12. Odottamattomat makuparit. Mikä on maku, jonka yhdistät odottamatta, mutta rakastat? Nautin maapähkinävoin yhdistämisestä suolakurkkuihin. Kuulostaa odottamattomalta. Kuinka löysit tämän yhdistelmän? Ystävä ehdotti sitä välipalatauon aikana. Olin utelias. Mitä ajattelit kokeiltuasi sitä? Olin yllättynyt siitä, kuinka hyvin ne täydentävät toisiaan. Se on kiehtovaa. Suositteletko muille kokeilemaan sitä? Ehdottomasti. Se voi kuulostaa oudolta, mutta se on herkullista. Rakastan kokeilla uusia asioita. Kiitos, että jaoit ainutlaatuisen pariliitoksen. Oppitunti 13. Vaikuttavat museot. Mikä on museo tai galleria, joka jätti vahvan vaikutelman? Pariisin Louvre liikutti minua syvästi. Voin kuvitella. Mikä teki siitä niin ikimuistoisen sinulle? Taideteokset kertovat tarinoita. Ne yhdistävät menneisyyden nykyhetkeen. Oliko sinulla suosikkikappale siellä? Kyllä, Mona Lisa kiehtoi minua. Hänen ilmaisunsa on salaperäinen. Sen on täytynyt olla hieno kokemus. Se todella oli, John. Suosittelen käymään siellä jonain päivänä. Kiitos, että jaoit niin inspiroivan kokemuksen. Oppitunti 14. Elämän yksinkertaistaminen kuukausittain. Mikä on yksi tapa, jolla yrität yksinkertaistaa elämääsi joka kuukausi? Puhdistan tietyn alueen kodistani joka kuukausi. Kuulostaa tuottavalta. Kuinka päätät, mitä purkaa? Keskityn alueisiin, jotka kerääntyvät esineitä ajan myötä, kuten kaappiini. Se on todennäköisesti hyvin vapauttavaa. Koetko, että se auttaa ajatteluasi?
Kyllä, se tuo selkeyttä ja rauhaa. Tunnen oloni kevyemmäksi. Kuinka löydät aikaa tehdä tämä? Varasin omistetun päivän. Siitä tulee henkilökohtainen rituaali. Hieno ajatus. Kiitos oivaltavasta lähestymistavastasi. Oppitunti 15. Energisoivat laulut. Mikä on kappale, jota soitat, kun tarvitset energiaa? Rakastan Mark Ronsonin laulua Uptown Funk. Se on optimistinen valinta. Entä kappale antaa sinulle energiaa? Rytmi on tarttuvaa. Se saa minut haluamaan tanssia. Miten se motivoi sinua työssäsi? Se parantaa mielialani ja pitää minut keskittyneenä. Kuulostaa tehokkaalta. Onko sinulla muita suosikkeja? Pidän myös Pharrell Williamsin Happy-kappaleesta. Se nostaa aina henkeni. Musiikki on tehokas väline. Kiitos Anna, suosikkisi jakamisesta. Oppitunti 16. Ylellinen kodinparannus. Mikä on pieni kodinparannus, joka tuntui ylelliseltä? Lisäsin äskettäin kylpyhuoneeseeni sadesuihkupään. Se tuntuu kylpylältä. Kuulostaa ihanalta. Miten se muuttaa suihkukokemustasi? Vesi virtaa kuin lempeä sade. Se saa minut tuntemaan oloni rentoutuneeksi ja virkistyneeksi. Ymmärrän, kuinka se voi olla ylellistä. Asensitko sen itse? Minä tein. Se oli yllättävän helppoa ja halpaa, silti vaikutus on suuri. Oletko huomannut eroja mielialassasi tai rentoutumisessasi? Kyllä, nautin suihkuistani enemmän. Se on rauhan hetki minun aikanani. Mielenkiintoista. Kuulostaa siltä, että pieni muutos voi tuoda suurta iloa. Oppitunti 17. Pitkän matkan ystävyyden ylläpitäminen. Mitä teet ystävyyssuhteiden ylläpitämiseksi pitkän matkan päässä? Luon aikataulun virtuaalisille kahvipäiville ystävien kanssa. Kuulostaa fiksulta. Kuinka löydät aikaa näille päivämäärille? Sovitaan joka kuukausi tietystä päivästä, mikä helpottaa kaikkia. Käytätkö mitään erityistä alustaa näihin kokouksiin? Käytän useimmiten videopuheluita. Se tekee keskustelusta henkilökohtaisemman. Hieno ajatus. Oletko huomannut, että se auttaa pitämään ystävyyden vahvana? Ehdottomasti. Heidän kasvonsa näkeminen tekee eron. Se tuntuu todellisemmalta. Voin kuvitella. On mukava muodostaa yhteys etäisyydestä huolimatta. Oppitunti 18. Kausiperinteet. Mikä on perinne, joka auttaa sinua merkitsemään vuoden aikoja? Joka syksy käyn omenan poiminnassa perheen kanssa. Se on erityinen aika. Kuulostaa ihastuttavalta. Mistä nautit siinä eniten? Rakastan olla ulkona. Raikas ilma ja kauniit värit ovat lumoavia. Teetkö jotain erityistä poimimiesi omenoiden kanssa? Kyllä, me paistamme piirakoita ja teemme siideriä yhdessä. Se tuo meidät lähemmäksi. Se näyttää upealta sidoskokemukselta perheellesi. Se todella on. Joka vuosi luomme yhdessä uusia muistoja. Kiitos, että jaoit tämän sydäntä lämmittävän perinteen, Anna.
Oppitunti 19. Itsemyötätunnon harjoittaminen. Mikä on pieni tapa harjoittaa myötätuntoa? Annan itseni pitää lyhyitä taukoja stressaavina päivinä. Se on mielenkiintoinen lähestymistapa. Kuinka nämä tauot auttavat sinua? Niiden avulla voin ladata ja saada selkeyttä. Tunnen itseni tasapainoisemmaksi jälkeenpäin. Mistä aktiviteeteista nautit näiden taukojen aikana? Käyn usein kävelyllä tai luen muutaman sivun kirjaa, se rentouttaa mieltäni. On hienoa, että on yksinkertaisia tapoja huolehtia itsestään. Kyllä, myötätunto on niin tärkeää, etenkin haastavina aikoina. Kiitos, että jaoit arvokkaita oivalluksiasi, Anna. Oppitunti 20. Ruoanlaittoinnovaatiot. Mikä on työkalu tai gadget, joka muutti ruoanlaittotapaa? Instant Pot on muuttanut ruoanlaittoani kokonaan. Se säästää aikaa. Kuulostaa hämmästyttävältä. Miten se toimii? Se yhdistää useita keittomenetelmiä, kuten painekeitto ja hidas kypsennys, yhdessä koneessa. Oletko kokeillut uusia reseptejä sen saamisen jälkeen? Kyllä, minulla on. Pystyn valmistamaan aterioita murto-osassa ajasta. Kuulostaa kätevältä. Auttaako se sinua myös syömään terveellisemmin? Ehdottomasti. Voin valmistaa tuoreita ainesosia helpommin. Kiitos, että jaoit tämän innovatiivisen ruoanlaittotyökalun, Anna. Oppitunti 21. Intohimojen löytäminen. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi jonkun intohimoista? Kysyn usein, mikä toiminta saa sinut menettämään ajan ajatusta? Se on fiksu kysymys. Miksi luulet sen olevan tehokasta? Se paljastaa, mikä innostaa heitä. Se avaa syvempiä keskusteluja. Oletko löytänyt yllättäviä kiinnostuksen kohteita tästä kysymyksestä? Joo, opin kerran, että ystävä rakastaa keramiikkaa. Se avasi silmäni. Se on todella mielenkiintoista. Se osoittaa, kuinka ainutlaatuinen jokainen henkilö on. Nimenomaan. Meillä kaikilla on intohimoja, jotka odottavat tutkimista. Kiitos, että jaoit huomaavaisen lähestymistapasi, Anna. Oppitunti 22. Irrottautuminen työstä. Mikä on harrastus, joka auttaa sinua irrottautumaan työstä? Nautin puutarhan hoidosta. Se tuo minulle rauhaa ja iloa. Kuulostaa ihanalta. Kuinka päädyit puutarhan hoitoon? Aloitin lukituksen aikana. Siitä tuli rakastava pako päivittäisestä stressistä. Mitä kasvatat puutarhassasi? Kasvatan vihanneksia ja kukkia. Ne lisäävät kauneutta elämääni. Puutarhanhoito kuulostaa rentouttavalta. Onko se opettanut sinulle mitään kärsivällisyydestä? Kyllä, se on opettanut arvostamaan kasvuprosessia. Kiitos, että jaoit tämän rikastavan harrastuksen, Anna. Oppitunti 23. Näkökulmien muuttaminen. Milloin muutit mieltäsi jostakin tärkeästä asiasta? Ajattelin kerran, että menestys on vain rahasta kiinni. Olen sittemmin muuttanut näkemystäni. Se on merkittävä muutos. Mikä aiheutti tämän muutoksen? Osallistuin seminaariin henkilökohtaisesta täyttymyksestä. Se avasi silmäni. Miten määrittelet menestyksen nyt?
Näe menestyksen onnellisuuden ja tasapainon saavuttamisena elämässä. Se on harkittu näkökulma. Oletko jakanut tämän muiden kanssa? Kyllä, kannustan ystäviä löytämään ainutlaatuiset määritelmänsä menestyksestä. Kiitos, että jaoit inspiroivan matkasi, Anna. Oppitunti 24. Perinteiden juhliminen. Mikä on tapa juhlia kulttuuri- tai perheperinteitäsi? Teen erityisiä aterioita kulttuurilomien aikana. Se yhdistää minut juuriini. Kuulostaa mielekkäältä. Mitä aterioita valmistat? Valmistan isoäitini reseptejä, jotka on siirretty eteenpäin. Miten nämä ateriat vaikuttavat juhliisi? Ne muistuttavat minua perhejuhlista ja luovat kuulumisen tunnetta. Tuo on kaunista. Ruoalla on tapa tuoda ihmiset yhteen. Nimenomaan! Näiden perinteiden jakaminen auttaa ylläpitämään perhesiteämme. Kiitos, että jaoit kauniita juhliasi, Anna. Oppitunti 25. Unen parantamissovellukset. Mikä on sovellus, joka auttaa sinua nukkumaan paremmin? Käytän unen seurantasovellusta nimeltä Sleep Cycle. Se on parantanut lepoani. Kuulostaa hyödylliseltä. Miten se toimii? Se analysoi nukkumistapojani ja herättää minut kevyimmän nukkumisvaiheen aikana. Oletko huomannut mitään etuja sen käytön jälkeen? Kyllä, tunnen oloni levänneemmäksi ja energisemmäksi päivän aikana. Se on vaikuttavaa. Uni on niin tärkeää yleisen terveyden kannalta. Ehdottomasti. Suosittelen sitä kaikille, jotka haluavat nukkua paremmin. Kiitos, että jaoit niin hyödyllisen sovelluksen, Anna. Oppitunti 26. Tutkimuspäivä. Mikä on paikka, jossa haluaisit viettää koko päivän tutkimalla? Haluaisin tutustua British Museumiin Lontoossa. Se on kiehtovaa. Se on erinomainen valinta. Mikä tekee siitä niin mielenkiintoisen sinulle? Museossa on esineitä muinaisista sivilisaatioista. Jokainen kertoo ainutlaatuisen tarinan. Olen samaa mieltä. Historia on rikas ja kiehtova. Onko jokin erityinen näyttely, jonka haluat nähdä? Olen innoissani nähdessäni Rosettan kiven. Se edustaa avain muinaisiin kieliin. Sen täytyy olla vaikuttavaa läheltä. Oletko koskaan käynyt museossa aiemmin? Kävin Louvressa. Se oli unohtumaton kokemus. Museot voivat kuljettaa meidät ajan myötä. Luulen, että ne herättävät syvempää ymmärrystä. Oppitunti 27. Pienet taloudelliset tavat. Mikä on pieni taloudellinen tapa, joka paransi budjettiasi? Aloin seurata kulujani päivittäin. Se on muuttanut elämää. Kuulostaa tehokkaalta. Miten seuraat kulujasi? Käytän yksinkertaista sovellusta puhelimessani. Se on erittäin käyttäjäystävällinen. Ymmärrän, miten se auttaisi. Mitä olet oppinut seurannasta? Olen huomannut, mihin rahani menevät. Tämä auttaa tunnistamaan tarpeettomat menot. Se on voimakasta tietoa. Oletko tehnyt merkittäviä muutoksia? Kyllä, vähensin ulkona syömistä. Kotona ruoan laitto säästää rahaa.
Se on hieno strategia, pitäisi kokeilla sitä itse. Oppitunti 28. Taukojen pitäminen. Millä tavalla muistutat itseäsi pitämään taukoja päivän aikana? Asetin ajastimen jokaiselle tunnille. Se on yksinkertainen muistutus. Kuulostaa hyödylliseltä. Miltä sinusta tuntuu taukojen jälkeen? Tauot nuorentavat minua. Palaan töihin paremmalla keskittymisellä. Siitä olen samaa mieltä. Mitä teet taukoillasi? Venytän, otan drinkin tai käyn lyhyen kävelyn ulkona. Ne kuulostavat erinomaisilta valinnoilta. Kuinka kauan pidät yleensä taukosi? Kestää noin 50 minuuttia. Se virkistää mieltäni. Tällainen pieni ponnistus johtaa suuriin hyötyihin. Oppitunti 29. Aamurituaalit. Mikä on aamurituaali, joka auttaa sinua tuntemaan itsesi keskittyneeksi? Meditoin 10 minuuttia joka aamu. Se antaa positiivisen sävyn päivälleni. Kuulostaa rauhoittavalta. Miten meditoit? Istun rauhallisessa paikassa ja keskityn hengitykseeni. Tämä tyhjentää mieleni. Kuulostaa hyödylliseltä. Oletko huomannut muutoksia aloittamisen jälkeen? Kyllä, tunnen olevani keskittyneempi ja vähemmän ahdistunut koko päivän. Meditaatio voi vaikuttaa merkittävästi ajattelutapaamme. Onko sinulla muita aamurutiineja? Juon myös lasillisen vettä ja kirjoitan päiväkirjaani. Se on erinomaista. Päiväkirjan pitäminen voi selventää ajatuksia. Oppitunti 30. Luokkahuoneen muistot. Mikä on lapsuuden luokkahuoneen muisti, joka erottuu? Muistan taidekurssini elävästi. Se oli suosikkiaiheeni. Taidekurssi kuulostaa nautinnolliselta. Mikä teki siitä erityisen sinulle? Opettajani rohkaisi meitä ilmaisemaan itseämme. Se tuntui vapauttavalta. Tuo on ihanaa. Oletko luonut mieleenpainuvia projekteja? Kyllä, maalasin seinämaalauksen luokkatovereiden kanssa. Se edisti tiimityötä. Sen on täytynyt olla hieno kokemus. Mitä opit siitä? Opin yhteistyön ja luovuuden arvon. Nuo oppitunnit inspiroivat minua edelleen. On hämmästyttävää, miten muistot voivat muokata meitä. Oppitunti 31. Odottamattomat oppitunnit matkasta. Mikä on matka, jonka otit, joka opetti sinulle jotain odottamatonta? Kävin Japanissa viime vuonna. Se oli elämää muuttava kokemus. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä opit siellä? Olen oppinut mindfulnessin merkityksen jokapäiväisessä elämässä. Mielenkiintoista. Miten näit tämän käytännön toiminnassa? Japanilainen kulttuuri korostaa läsnäoloa. Tunsin olevani tietoisempi vierailuni aikana. Se on merkittävä toteamus. Opitko uusia tapoja tältä matkalta? Kyllä, aloin harjoittaa mindfulnessia päivittäin. Se on vaikuttanut positiivisesti elämääni. On kiehtovaa, miten matkustaminen voi avata silmämme. Oppitunti 32. Inhoamattomat ruuat. Mikä on ruoka, josta et aikoinaan pitänyt, mutta nyt rakastat? En pitänyt ruusukaaleista. Nyt mielestäni ne ovat herkullisia.
Se on yllättävää. Mikä muutti näkökulmaasi niihin? Opin keittämään ne oikein. Paahtaminen tuo esiin niiden makeuden. Kuulostaa maukkaalta. Kokeilitko niitä valmistettuna tietyllä tavalla? Kyllä, paahda ne valkosipulilla ja oliiviöljyllä. Se parantaa makua. On mielenkiintoista, kuinka keittomenetelmät voivat muuttaa elintarvikkeita. Ehdottomasti. Kannustan muita antamaan heille mahdollisuuden. Kokeilen varmasti ruusukaalia uudelleen vinkkiesi ansiosta. Oppitunti 33. Työtilojen mukauttaminen. Mikä on tapa mukauttaa työtilasi? Koristelen työpöytäni kasveilla ja motivoivilla lainauksilla. Kuulostaa virkistävältä. Miten nämä asiat vaikuttavat työhösi? Ne luovat positiivisen ilmapiirin. Se auttaa minua pysymään inspiroituneena ja keskittyneenä. Näin kuinka henkilökohtainen tila voi kohottaa mielialaa. Onko sinulla suosikkilainaus? Kyllä, rakastan tätä lainausta. Usko pystyt ja olet puolivälissä. Se on voimakas viesti. Miten se vaikuttaa sinuun? Se muistuttaa minua pysymään päättäväisenä, etenkin haastavina aikoina. Tilojen mukauttaminen voi parantaa tuottavuutta. Oppitunti 34. Vieraiden toivottaminen. Mikä on yksi asia, jonka teet saadaksesi vieraat tuntemaan olonsa tervetulleiksi? Valmistan heille viihtyisän tilan. Mukavuus on avainasemassa. Se on huomaavaista. Mitä sisällytät tähän tilaan? Tarjoan pehmeitä peittoja, välipaloja ja juomia. Se luo lämpimän ilmapiirin. Ne ovat erinomaisia kosketuksia. Miten vieraasi yleensä reagoivat? He arvostavat aina ponnisteluja. Se saa heidät tuntemaan olonsa kotoisaksi. Tämä on erittäin tärkeää isännöinnin yhteydessä. Onko sinulla suosikki välipala tarjottavana? Rakastan tarjoilla kotitekoisia keksejä. Ne ovat aina hitti. Kuka ei rakasta evästeitä? Sinulla on hyvät isännöintitaidot, Anna. Oppitunti 35. Suosikki kodin tuoksut. Mikä on suosikki tuoksu, jota käytät kotonasi? Rakastan laventelin käyttöä. Se on rauhoittava ja miellyttävä. Kuulostaa ihastuttavalta. Miten käytät sitä kotonasi? Käytän laventelin eteeristä öljyä diffuusorissa. Sen on luotava rauhoittava ympäristö. Yhdistätkö laventelin mihinkään erityiseen? Kyllä, se muistuttaa minua isoäitini puutarhasta. Muistot voivat lisätä tuoksujen kokemusta. Ehdottomasti. Tuoksuilla on voima herättää tunteita. Kiitos, että jaoit suosikkituoksusi, Anna. On ihanaa kuulla.